Hyvät ystävät, tervetuloa siellä vastaanottimien ääressä tähän nauhoitettavaan isänpäiväkokoukseen. Poikkeuksellisesti järjestämme näin, koska haluamme antaa isille, isoisille, isoäideille, äideille ja lapsille aikaa olla yhdessä perheenä. Nyt ihan ensimmäisenä kerron nuo tulevat tapahtumat. Minun nimeni on Miettinen Heimo ja näiden videointilaitteiden takana on Keskimaan Jouko. Täällä seuraavalla viikolla meillä on seuraavia tapahtumia. Eli maanantaina 13.11. on housebandin harjoitukset kello 18. Sitten tiistaina 14. päivä kello 9 aamurukous Olkkarissa. Siellä on ollut kymmenkunta ihmistä suurin piirtein joka tiistai-aamuna ennen leivänjakelua paikalla. Siis kello 11 samana päivänä leipäkirkko. Sitten kello 12.45 uskon ABC. Kello 18 hallituksen kokous. Keskiviikkona 15.11 rukousilta ja vastuussa on Seppo Kortelainen, joka on myöskin ensi viikon vastuuhenkilö. Torstaina 16.11 kello 18 uskon ABC ja perjantaina nuorten ilta edelleen kello 18 ja sitten sunnuntaina meillä on päiväkokous täällä kello 16. Alkusanat ja juonto Seppo Kortelainen ja puhe Voitto Mäkinen ja Houseband on myöskin siinä mukana. Tuommoisia ensi viikon tapahtumia. No niin, nyt pikkusen käyn läpi tätä isänpäivää myöskin siltä näkökulmalta, että tämä päivä on myöskin vanhemmuuden päivä. Meillähän keväällä on äitien päivä ja nyt sitten sunnuntaina 12.11. on isänpäivä kalenteriimme merkitty. Tämä on tapana hyvin monessa maassa, mutta ei kaikissa maissa ole samaan aikaan. Vaihtelee siis ajankohta hyvin paljon. Meille Raamatussa ei erikseen sanota äitienpäivää eikä puhuta isänpäivästä, mutta silti ei ne ole epäraamatullista suinkaan pitää niitä. Sillä meitä kehotetaan kunnioittamaan vanhempiamme, missä elämänvaiheessa itse kukin olemme. Jumalastakin käytämme nimitystä isä. Esimerkiksi siellä Matteuksen evankeliumin 6. luvussa, tai evankeliumin Matteuksen mukaan 6. luvussa, kun me rukoilemme isä meidän rukouksen. Ja kukaan muu kuin uudesti syntynyt ihminen ei voi sillä tavalla sanoa Jumalaa isäkseen. Siis Jumala käyttää itsestään myöskin nimitystä isä. Ja hän on esimerkkinä meille. Hän on rakastava ja hän tahtoo, että me rakastamme samalla tavalla kuin Jumala rakastaa meitä, niin samalla tavalla mekin rakastamme lapsiamme. On ihanaa eräänä päivänä sillä taivaankodissa sitten nähdä ja kuulla siitä, kun omat lapsemme siellä taivaankodissa, mutta myöskin täällä ajassa sanovat, että minulla on ollut rakastava isä ja se myös näkyy ihmisen elämässä. Kuitenkaan Jumala ei ole sellainen, joka automaattisesti hyväksyy kaikki meidän työmme vaan ja tekemisemme, vaan hän haluaa ohjata meitä pois synnistä hänen kirkkautensa tuntemiseen. Psalmissa 103, jakeessa 13 sanotaan, niin kuin isä armahtaa lapsiansa, niin Herrakin armahtaa pelkääväisiänsä. Ja tämä Jumalan pelko, pyhä pelko, ei tarkoita sitä, niin kuin minullekin lapsena valitettavasti opetetaan, että jos et ole kiltti, niin Jumala heittää kuuman kiven sinun päällesi. Ei näin, vaan kaikki ne ohjeet, mitä Raamatussa sanotaan, ovat meille turvaksi. Täällä keskiviikkona kerroin siitä Spede Pasasen kertomuksen siitä, tai yhdessä kilpailussa oli, että ihmiset istuivat
liedellä ja sitten kokeilivat, että kuka istuu kauiten. Eli kun ihminen istuu esimerkiksi kuumalla liedellä, niin sehän polttaa. Ja Jumala tahtoo niin, että me emme tarkoituksellisesti hankkisi itsellemme kipua. Ja sen takia meidän fyysinen olemuksemmekin on sitä varten nämä reseroit ja tämmöiset laadittu ihmiseen ja annettu, että me osaisimme ottaa vain hyviä asioita vastaan. On autuaalista ohjata lapsia jo pienenä Jumalan tuntemiseen. Ja jos sinun isäsi, ja voisin sanoa myöskin äitisi, on elossa, niin tämä on meille kaikille niin haasteena, että me muistaisimme kunnioittaa muistamalla isämme tai äitiämme, missä he sitten ovatkin. No sitten pieni ajatus tuosta meille niin tutusta kohdasta Raamatussa, Luukkaan evankeliumin 15. luku. Siellä on niin sanottu tuhlaajapoika-vertaus. Ja monet ajattelee näin, että tuhlaajapoika-vertauksen päähenkilö on tämä tuhlaajapoika. Minulla yhä enemmän on ruvennut valkenemaan se, että päähenkilö onkin tämä isä. Kun me ajattelemme, mitä ennen tätä tuhlaajapoika-vertausta tapahtui, niin siellä oli kaksi muuta vertausta. Siellä oli vertaus kadonneesta lampaasta ja hopearahasta. Nämä kaksi vertausta. Ja sitä oli erityyppisiä ihmisiä kuuntelemassa. Mutta nyt mä lukisin tämän kertomuksen tässä teille. Siis evankeliumi Luukkaan mukaan 15. luku ja kestä 11 eteenpäin. Vielä Jeesus sanoi, eräällä miehellä oli kaksi poikaa. Nuorempi heistä sanoi isälleen, isä, anna minulle se osa omaisuudesta, joka kuuluu minulle. Niin isä jatkoi omaisuutensa poikien kesken. Muutaman päivän kuluttua nuorempi pojista kokosi kaiken, mitä omisti, ja matkusti kaukaiseen maahan. Siellä hän tuhlasi koko omaisuutensa viettäen paheellista elämää. Kun hän oli tuhlannut kaiken, tuli siihen maahan ankaran nälänhätä, ja hän alkoi kärsiä puutetta. Silloin hän lyöttäytyi erään sen maan kansalaisen seuraan, ja tämä lähetti hänet tiluksilleen sikoja paimenemaan. Hän olisi halunnut ravita itsensä palkohedelmillä, joita siat söivät, mutta niitäkään ei kukaan hänelle antanut. Silloin hän meni itseensä ja sanoi, kuinka monella minun isäni palkkalaisilla on yllin kyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Minä nousen ja menen isäni luo ja sanon hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi. En ole enää sen arvoinen, että minua kutsutaan pojaksesi. Tee minut yhdeksi palkkalaisistasi. Niin hän nousi ja lähti isänsä luo. Kun hän vielä oli kaukana, hänen isänsä näki ja tunsi sääliä. Isä juoksi häntä vastaan, sulki hänet syliinsä ja suuteli häntä hellästi. Poika sanoi hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan sinun edessäsi. En ole enää sen arvoinen, että minua kutsutaan pojaksesi. Mutta isä sanoi palvelijoille, tuokaa nopeasti parhaat vaatteet ja pukekaa hänet niihin. Pankaa sormus hänen sormeensa ja kengät hänen jalkansa. Tuokaa syöttövasikka ja teurastakaa se. Nyt syödään ja iloitaan. Sillä tämä minun poikani oli kuollut. Mutta heräsi eloon. Hän oli kadonnut, mutta nyt hän on löytynyt. Ja he aloittivat ilonpidon. Mutta vanhempi poika oli pellolla. Kun hän oli palaamassa, hän lähestyi taloa. Hän kuuli laulun, soiton ja karkelon. Hän kutsui luokseen yhden palvelijoista ja tiedusteli, mitä oli tekeillä. Palvelija vastasi, sinun veljesi on palannut ja isäsi antoi teurastaa syöttövasikan, kun sai hänet terveenä takaisin. Silloin vanhempi veli suuttui eikä tahtonut mennä sisälle, mutta hänen isänsä tuli ulos ja suostutteli häntä. Poika vastasi isälleen, kuinka monta vuotta minä olenkaan palvellut sinua, enkä kertaakaan ole jättänyt käskyäsi noudattamatta. Kuitenkaan et ole antanut minulle edes vuotta, että olisin voinut pitää juhlia ystävien kanssa.
Mutta kun tuo sinun poikasi tuli, tuo, joka on tuhlannut omaisuutesi porttojen kanssa, hänelle sinä annoit teurastaa syöttövasikan. Isä vastasi, poikani, sinä olet aina minun kanssani ja kaikki, mikä on minun, on sinun. Mutta piti hän nyt iloita ja riemuita, koska tämä sinun veljesi, joka oli kuollut, heräsi eloon. Hän oli kadonnut, mutta on nyt löytynyt. Niin, jatkuvasti tästä tulee uusia ajatuksia mieleen ja nyt lyhyesti muutamia huomioita. Tosiaan mielestäni, mitä minulla on viime päivinä tullut mieleen, niin tärkein henkilö on todella isä. Hän on se subjekti, joka toimii kaikissa näissä tilanteissa. Ja voi vaan kuvitella, kun tämä poika oli lähtenyt, nuorempi poika oli lähtenyt sinne maailmalle, varmaankin isä siellä koko ajan katsoi, että koska poika tulee takaisin, odotti ja rukoili, että poika tulisi takaisin. Ja sitten kun poika vihdoin ja viimein tuli, ajatelkaa, isä juoksi poikaa vastaan, sulki pojan syliinsä ja suuteli. Ei yhtään sanaa vielä tässä vaiheessa. Vasta pojan sanojen jälkeen isä puhui. Ajatelkaa, mikä rakkaus, mutta ihmisen pitää myöskin tänä päivänä nöyrtyä Jumalan edessä. Ja hän saa nöyrtyä, sillä Jumala on asettanut Kristuksessa Jeesuksessa parannuksen meille elämäksi. Ja tämän nuoremman pojan sanat, kun hän tunnusti syntinsä, niin ne oli osoitus siitä, että hän katuu syntejään. Ja sitten alkoi vasta isän puhe, että vietetään juhlaa nyt ja näin poispäin. No sitten tämä toinen poika tuli sieltä pellolta. Ja eräällä tavalla olen ajatellut myöskin sitä hengessä kokenut, että tämä oli eräänlaisessa variseuksen hengessä. Eli hän oli ylpeä siitä, että hän on koko ikänsä saanut olla tuolla isän palveluksessa. Eikä nähnyt sitä armoa ja sitä lahjaa, minkä on saanut. Ja suhtautui nyrpeästi tähän pikkuveljeen. Mutta joka tapauksessa isä osasi käsitellä molempia näitä poikia oikealla tavalla. Hänellä oli sitä pelisilmää niin sanotusti. Nyt kun monta kertaa ajatellaan tämän päivän elämää täälläkin Hattulassa, meillä lapsilukumehan vähenee koko ajan. Tänä vuonna ilmeisesti syntyy alle 50 lasta. Ja kun ajatellaan sitä, että mistä nuo johtuu, syitä on tietysti monia. Mutta meidän vanhempina täytyy myöskin muistuttaa ja muistaa se, että kun nyt vietetään 20. päivä 11. lasten oikeuksien päivää, niin annetaan heille mahdollisuus tuntea meidän isien rakkautta. On meillä sitten omia lapsia tai lapsenlapsia tai jopa neljännessä polvessa. Ja sitten kun siellä viattomien lasten päivää vietetään joulukuun 28. päivä. Ja muistetaan myöskin näitä lapsia, jotka tänä päivänä tuolla eri tilanteissa menettävät henkensä ja ovat vaikeuksissa. Sillä lasten kaltaisten on Jumalan valtakunta. Sitten edelleen vanhan testamentin viimeinen ajatus Malakian kirjasta. 3. luku jae 20, mikä osoittaa sen, että miten isä rakastaa lapsiaan. Siellä sanotaan näin. Hän kääntää isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet isien puoleen. Silloin en tuomitse maata perikatoon, kun tulen. Eli tämä järjestys, että ensin isien sydämet pitää kääntyä lasten puoleen ja sen jälkeen myöskin lasten sydämet kääntyy isien puoleen. Tällaisia ajatuksia meillä on, ja minulla on ollut tätä isänpäivää varten. Ja nyt sitten seuraavana kohta näette videolta muutaman laulun ja Elli Hintsasen todistuksen. Hän on nuorisotyön tekijä tuolta Vorsasta.
hän kertoo sitten ja omasta elämästä ja näin poispäin. Mutta tahdon myöskin tänä aamuna sain kuulla, että Hattulaan oli syntynyt uusi poikavauva. Syntymän johdosta niin tahdon onnitella myöskin tätä perhettä ja kaikkia teitä, isiä, äitejä, isoisiä, isoäitejä. Sillä Jumala tahtoo myöskin, että meidänkin seurakunnassa olisi näitä hengellisiä isiä. Ja tästä asiasta puhuu myöskin Elli Hinsanen sitten enemmän. Nyt rukoillaan ja siunataan nämä muutkin osiot tähän tervehdykseen. Kiitos Jeesus siitä, että sinun nimessäsi saamme siunata isiä tänä päivänä, Herra. Kiitos, että sinä olet esimerkki siitä, että sinä tahdot lapsistasi pitää huolta. Anna se armo, että mahdollisimman moni suomalainenkin ja ennen kaikkea näillä paikkakunnalla Hattulassa ja Hämeenlinnassa ja ympäri Kanta-Hämeitä saisi oppia tuntemaan sinut omana henkilökohtaisena vapahtajana. Niin, että jokainen saisi sanoa, niin kuin tuolla evankeliumissa sanotaan Matteus 6. luvussa, Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, ja niin edespäin. Että todellinen isyys saisi vaikuttaa tämän kansan keskellä. Isyys ja hengellinenkin vanhemmuus saisi olla meidän kanssamme ja meidän läsnä. Ole armollinen Suomen kansaa kohtaan, että täällä olisi niitä oikeita isiä ja oikeita äitejä. Rakas Jeesus, nimessäsi. Aamen. Tuskan synti, ahdistuksen, paljon pitää, syyttää soimaten, unohtaa, tahdon elämän menneen. Syyttää ei voi, päivä eilen myytti pois, kuka mennyttä muistella saa. Elli Hintsanen ja mä oon 23-vuotias ja mä toimin täällä Forssan helluntaiseurakunnassa nuorisopastorina ja myös Uudenmaan toisena koulupastorina. Tavattiin tuossa Heimon kanssa joku muutamisen viikko sitten ja sitten tuli vaan puhetta tästä tulevasta isänpäivästä ja long story short, niin Heimo sitten pyysi mua laittamaan teille tämmöisen videotervehdyksen ja uskon, että ehkä moni ajatellut, että tämmöinen
vähän päälle parikymppinen tulee pitämään mitään isänpäivään mitään puhetta, mutta ihan huikeeta tälle videon välityksellä nyt jakaa teille muutama ajatus, mitä mulla on noussut isänpäivästä. Mä oon saanut siis syntyä ihan uskovaiseen perheeseen. Mun isä toimii siis pastorina. Ollaan itse asiassa samassa seurakunnassa tällä hetkellä töissä. Monet ehkä teistä tietääkin mun isän tai tuntee hänet jollain tasolla. Mutta sen kautta, että mun oma isä on ollut pastorina, niin on sit saanut ihan pienestä asti kasvaa seurakunnan keskellä. Ja mä oon aina halunnut hirveästi tehdä seurakunnassa töitä. Ja aina semmoisella, mitä mulla oli semmoinen pieni osaaminen silloinkin, niin ja muistan ala-asteikäisenä, sain aloittaa miksaamisella. Mitään muuta en osannut tehdä, kun painaa aina mutenäppäintä. Ja se oli mun mielestä kaikista parasta, kun saa laittaa aina iskän mikin pois päältä. Ja kyllä aina laitoin välillä sen ihan päällekin, että muutkin kuulee, mitä asiaa mun isällä on. Ja sitä kautta, kun on sitten kasvanut seurakunnassa ja saanut aina vähän jotain tietotaitoa ja oppinut uusia asioita, niin on sitten siitä saanut sitä aina välillä juontaa tai johtaa ylistystä tai suunnitella nuorten tapahtumaa tai tehdä niin kuin, vähän niin kuin laidasta laitaan kaikkea, mitä seurakunnassa voi tehdä. Ihan tiskaamisesta saarnaamiseen asti. Ja mä uskon, että se on ollut yksi syy sille, minkä takia mä itse oon seurakunnassa työssä tällä hetkellä ja onkin niin ihanalla paikalla ja siistillä paikalla kuin nuorisopastorina. Ja näin isänpäivään liittyen ja siihen, että me tehdään iskän kanssa samassa seurakunnassa töitä. Ja niin haluan jakaa teille yhden tämmöisen kokemuksen, mikä mulla on ollut. Ja noin pari vuotta sitten, kun mä vielä opiskelin itse nuorisopastoriksi, niin koulun kautta meillä oli sitten semmoinen tehtävä, missä piti joko olla järjestämässä tapahtumaa tai leiriä, tai olla niinku mukana järjestämässä tapahtumaa tai leiriä. Ja mähän sitten heti kiidin iskän luo ja mä sanoin, että hei, että kun meillä on näitä lasten leirejä, niin voisinko mä olla niin kuin sun apujohtaja? Ja ikään kuin sitä kautta nähdä tarkemmin, mitä se on, kun järjestetään leirejä. Ja mun iskä katsoi mua, sit se oli silleen, että Elli, että jos sä nyt oikeasti tietää, mitä se on järjestää lasten leiri, niin tähän silleen, että sä saat järjestää sen lasten leirin ja mä toimin sun apujohtajana. Ja se oli itsellä jotenkin tosi semmoinen huikea hetki, että sai olla sellaisella paikalla, sai olla johtamassa lastenleiriä ja jotenkin se, että mun oma isä oli sitten siinä mun apujohtajana ja jotenkin se tietoisuus koko ajan siitä, että heti kun mä tarviin apua tai heti kun mä tarviin jotain, että mulla on jotain kysymyksiä tai mä tarviin tukea, niin mä tiedän, että mun oma isä on heti siinä. Ja oli jotenkin hienoa myös nähdä se, että samaan aikaan kun mun isästä oli tosi iso semmoinen tuki siinä, niin samaan aikaan nähdä se, miten mun isä antoi mun kuitenkin johtaa sen leirin, jotenkin antoi mulle sen johtajuuden ja auktoriteetin sen leirin järjestämisessä. Ja se oli itselle tosi semmoinen merkittävä ja tosi ehkä semmoinen herkkäkin juttu, että mä sain olla semmoisella paikalla järjestään lasten leiriä ja oon saanut sen jälkeenkin nyt tämän muutamisen vuoden olla järjestämässä lasten leiriä, että on varmaan jotain tehnyt sitten ihan oikein, että on saanut senkin jälkeen sitten olla johtamassa leirejä ja näin. Ja jotenkin toinen semmoinen hetki oli se, kun mun isä pyysi mua ensimmäistä kertaa saarnaamaan meidän seurakunnassa. Ja mä ajattelin, että apua, että ei mulla ole mitään sanottavaa. Että täällä on sali täynnä ihmisiä, jotka on ollut tosi kauan jo uskossa ja mä tämmöisenä parikymppisenä, niin mitä mä menen niille mitään saarnaa pitämään, mutta mä muistan, että ennen sitä saarnaa, kun mentiin iskän kanssa kahdestaan seurakuntaan, niin mun iskä kääntyi katsomaan, se oli silleen, että Elli, että ihan huikeeta, että sä oot täällä ja huikeeta, että sä oot pitämässä tätä saarnaa ja että mä oon tosi ylpeä siitä, että sä oot nyt pitämässä tätä saarnaa ja mä muistan, että se oli jotenkin mun iskänsä semmoinen rohkaisu siinä hetkessä, se oli jotenkin tosi sellainen jotain semmoista, mitä mun tarvitsi kuulla sillä hetkellä ja oli tosi sellainen rohkaisu sille, että mä uskalsin mennä myös pitää sen saarnan oikeasti. Näin isänpäivään liittyen, niin mä ajattelen, että totta kai isänpäivä on ennen kaikkea myös niin kuin biologisten isien juhlapäivä ja muistetaan isosti myös meidän omia isiä ja erityinen shout out mun iskälle, jos katsot tätä videoa, niin
älyttömän hyvää isänpäivää mun iskälle. Mutta mä ajattelen, että isänpäivään liittyy myös isosti ne, jotka toimitte vaikka varaisina muille ihmisille tai olette isähahmoja tai hengellisiä isiä muille. Ja jotenkin se sellainen, niin kun, vaikka mä en itse henkilökohtaisesti en tiedä mitään, mitä on olla isä tai en tiedä mitään isyydestä, mutta se mitä mä oon vaikka Raamatusta voinut lukea, se sellainen isän asema tai isän paikka, niin se on jotain ihan äärettömän kaunista, se on ihan äärettömän arvokas, se on ihan äärettömän merkityksellinen ja tosi semmoinen herkkä paikka ja tärkeä paikka olla. Ja jotenkin se, minkä takia mä haluan liittää isänpäivään myös kaikki varaisät ja isähahmot ja hengelliset isät, on myös sen takia, että mä näen niin kuin tämmöisessä ajassa vielä, mitä me eletään, niin mä näen tosi paljon rikkinäisiä nuoria, jotka tulee rikkinäisistä kodeista ja on ollut vaikka vaikeita suhteita omiin vanhempiin ja sitten kun kuulee, että heillä on omia varaisia tai isähahmoja tai hengellisiä isiä, niin jotenkin se on ihan äärettömän tärkeää työtä, mitä niin kuin te kaikki isät teette. Ja se on jotain ihan äärettömän niin kuin kaunista ja merkityksellistä työtä, mitä te teette. Ja mitä me voidaan niin kuin Raamatustakin lukea, jotenkin mua on viime aikoina koskettanut tosi paljon, kun mä oon miettinyt isänpäivää, oli se, että kun Paavali kirjoitti Tiitukselle kirjeen ja hän kirjoittaa terveisiä omalle hengelliselle pojalleen, niin se oli jotenkin mulle semmoinen, niin kuin, että oikeasti se isyys ja se isän paikka, niin voi olla myös olla varaisä tai hengellinen isä jollekin, mikä on myös yhtä tärkeä ja arvokas paikka olla. Ja tähän isänpäivään liittyen, niin mulla nousi sellaiset kaksi teemaa mieleen, mikä oli kiitollisuus ja rohkaisu. Ja jotenkin mun isoin rukous niin kuin tälle isänpäivälle olisi se, että tämä päivä saisi olla sellainen avoin rohkaisun ilmapiiri, avoimen niin kuin rakkauden ilmapiiri, missä me niin kuin tyttärät ja pojat saadaan osoittaa sitä oikeastaan meidän kiitollisuutta, meidän arvostusta ja meidän kunnioitusta kaikkia niitä isiä kohtaa, oli se sitten varaisä tai ihan oma isä tai hengellinen isä tai näin, mutta että me saadaan oikeasti näyttää sanoilla ja teoilla sitä, miten paljon me arvostetaan ja miten paljon me ollaan kiitollisia sille työlle, mitä he tekee meidän vuoksi. Ja sitten taas toisaalta myös te isät, niin olkaa oikeasti avoimella sydämellä, avoimella mielellä vastaanottamassa se rakkaus, mitä meillä on teitä kohtaan, se kiitollisuus ja kunnioitus, mitä meillä on teitä kohtaan. Niin olkaa myös niin kuin avoimia vastaanottamaan se rakkaus, mitä meillä on teille antaa. Tämä on mun tämmöinen lyhyt videotervehdys teille. Kiitos tosi paljon, että mä sain tulla jakamaan nämä muutamat ajatukset teille. Ja haluan tähän loppuun toivottaa ihan äärettömän siunattua isänpäivää. Varsinkin teille kaikille isille. Teette ihan älyttömän tärkeää työtä ja älyttömän merkityksellistä työtä. Ja oikein ihana ja siunattua loppusunnuntaipäivää teille kaikille. Isäni, en voi mä ymmärtää, miten suuri rakkautesi on. Kuin tottelematon lapsi, minä tahdoin valita tieni ja rikoin sinun kauniin lahjasi. Herrani, en jaksa käsittää, miten suuri syli sinulla on. Sinun rauhasi ovi on auki lapselle katuvalle, joka itseensä on väsynyt luottamaan. Minä olen niin pieni ja voimaton. Sinussa ainoa toivoni on, ei sanat ihmisten, enkelten, kielten riitä kiittämään. Sitä rakkaudesta, jolla minut täytät, väsymättä minulle näytät. Kuinka suuri Jumala minulla on.
Herrani, minä tahdon rakastaa vain sinua elämälläni. Saven valaja, ota minut käteesi, valmista ruukku käyttösi, opeta lähellesi kasvamaan. Minä olen niin pieni ja voimaton, sinussa ainoa toivoni on. Ei sanat ihmisten, enkelten, kielten riitä kiittämään. Sitä rakkaudesta, jolla minut täytät, väsymättä minulle näytät. Kuinka suuri Jumala minulla on. Tämä laulu on kauan sitten tuntemani Tonia ystävän tekemä laulu. Ja minusta tämä kertoo meille siitä isän rakkaudesta, mikä on täydellisen isän rakkaus. Ja koko ihmisen elämä menee siihen, että sen tajuaa. Ja ehkä me ei tajuta sitä kuitenkaan ihan kokonaan. Mun oma isäni on tuolla Savonmaalla syntynyt ja kasvanut samalla tontilla, maatilalla, missä hän sitten syntyi siellä vanhan saunan lauteilla. Ja Keijo isäni oli sellainen puurtaja ja hän oli kuitenkin sellainen, ei mikään kauhean puhelias, mutta sitten tietysti kun tarvitsi sanoa jotakin, niin hän kyllä sen sitten sanoi. Mutta ensimmäiseksi mulle tulee omasta isästäni mieleen, että hän on sellainen turvallinen isä. Ei mitenkään kauhean erikoinen, mutta turvallinen oli. Puhun menneessä muodossa, koska isäni siirtyi taivaan kotiin vuonna 2016. Ja ehti elää 10 vuotta yksin, kun äitini lähti 2006. Ja kun äitini sairastui, niin isä meni kauppaan ja osti punaisen kansioon ja välilehtiä. Ja otti kynän käteen ja kysyi, että miten tehdään kaurapuuro. Ja sitten hän opetteli tekemään ruokia, koska äidiltä oli muisti jo mennyt ja ei kyennyt niitä tekemään. Ja hän otti kunnia tehtäväkseen huolehtia äidistä sitten sen loppumetrit. Minulle niin kuin isä puhuu siitä, että isä on jo etukäteen miettinyt, miten perhe voi hyvin, ja hän viljeli siemeniä ikkunalla ja testasi, että ne sitten varmasti itää ja sitten vasta laittoi ne maahan. Meidän taivaan isä on myös hyvin turvallinen. Hän tuntee meidän tiemme, koska hän tuntee meidät läpikotaisin, niin kuin isätkin ruukkaa ainakin pieninä meidät tuntemaan. Ja tämä minusta ihana laulu, tämä psalmi 139 perustuva laulu Pekka Simojoelta, kertoo jotenkin siitä isästä, mikä meidän taivaallinen isämme on. Toki maallisissa isissä on ne omat huonot puolet niin kuin meissäkin, mutta muistelen lämmöllä omaa isäni, jota voin sanoa, että en oppinut kyllä hirmu hyvin tuntemaan, ja ehkä se isän syliikin jäi saamatta, mutta turvallisuuden sai. Sinä tunnet, Herra, minut, tiedät joka askeleen. Olet kaiken huolehtinut, kaiken pannut paikalleen. Ei ole sanaa suussani, jota et sä tuntisi. Missä olenkin, minne menenkin, tiedät kaiken, mitä teen. Minne voisin, Herra, mennä,
et sitä huomaisi. Ei niin kauas siivet lennä, et siellä olisi. En pysty mitään salaamaan silmiltäsi milloinkaan. Minne pakenen, sinä tiedät sen, tunnet ajatukseni. Vaikka miten kauas kulkisin, aamuruskon siivin lentäisin. Vaikka miten maaseen muuttaisin, sinä olet siellä kuitenkin, luojani. Aina sisimpääni asti olen ihme suunnaton. Sinä punoit taitavasti pienen ihmisolennon. Jo ennen syntymäänikin laskit joka minuutin. Kaikki päiväni sinun kirjasi kerran kirjoitettu on. Sinä muistat joka solun, kaiken pistit tarkasti. Sinä tunnet joka polun, joka tulee eteeni. En muita voi kuin painaa pään, jäädä ihmettelemään. Minä vaikenen, mutta tiedän sen, olet aina kanssani. Vaikka miten kauas kulkisin, aamuruskon siivin lentäisin. Vaikka mut taakse muuttaisin, sinä olet siellä kuitenkin. Mä haluan toivottaa teille ihan kaikille oikein hyvää isäinpäivää ja tutustutaan tuohon taivaalliseen isään vielä paljon paljon paremmin. Annetaan aikaa meidän taivaalliselle isällemme. Hän odottaa sitä kovasti.